moikista vaan kaikille ja tervetuloa uuden Setupin esittelyvideon pariin. Jätkät, tästä on aikaa, kun tehtiin viimeksi Setupin esittelyvideo ja siitä mun Setup on aika paljon muuttunut, joten mennään tsiikaan vaan. Right, päästiin tänne mun huoneen puolelle. Katsotaanpa lämmin, okei, 26 astetta. Joo, semmonen, lebbonen. No tosiaan mun, okei, katsotaan tästä näin, mennään vähän taaksepäin vielä. Mun huoneen järjestys on kyllä vaihtunut, mulla on edelleenkin ihan pieni huone. No ledipaneelit ei oikein pysynyt seinillä. Okei, kertokaa, jos teillä muillekin on tommosia ledipaneeleja, niin onko teillä pysynyt seinissä noin kiinni? Mulla on tippunut ne niin monta kertaa kiinni tuolta seinältä alas, että mä ihmettelen, että miten on vielä oikeasti ehjiä. Ja tosiaan mun senko on nyt siirretty tähän, se oli viimeksi tuolla ikkunan puolella tuolla. Tuolla, mistä on setuppi on, ja näin, nyt se on tässä näin. Ja tuolla mun itse setuppi on. Ja tossa on nää mun vaatekaapit. Sitten tässä on tää mun peili, mistä mä aina kun mä lähden, mä tsiikaan, että mikä meininki. Pelituoli, jonka Visu antoi meikälle silloin, Noble Chairsi. Tää on ollut oikeesti ihan sairaan hyvä pelituoli. On hyvä istua pitkiä aikoja, jos istuu kauan aikaa koneella, niin kyllä on hyvä. Okei, no sitten vaikka tästä kakkosnäytöstä liikkeelle. Tää on joku 60-hertsinen Bengu-näyttö. Mikäkään tuumanen? 24,5-tuumanen. On ollut ihan toimivat kakkosnäyttö. En oo valittanut kyllä yhtään. Ja on hieno taustakuva. On. Sitten meikällä on tää mikki. En tiedä oliko viime kerralla tää mikki. En oo sata varma. Mutta on Blue Yeti Procasteri. Joo, jos mä ihan oikein muistan. Ja olikohan mulla tää? Eikö tää oli se juttu, kun jengi nauroi, kun mä sanoin, että tää on joku facecami. Vittu, mitä mä sanoin, en mä muista. No, mulla on tää facecami. Mä kävin hakemaan facecami ihan vasta, toi joku Logitechin. Sitä mä en tiedä edes, mikä se merkki oli, mutta toi ihan pyrkiä. Mut jo, tää oli joku 180 facecami. On ollut ihan toimiva. Kyllä on ollut hyvä, hyvin toimiva. Okei, mä nakkaan tästä taas pikku. Okei, nyt jaksaa vääntää. Okei, eli mistä mimi jääti? Tuo on facecami, okei. Se on ollut mulla vielä sama, tuo oli ihan toimiva. Tää mun pelinäyttö, itse päänäyttö, on 240-hertsinen, 27-tuumainen. Se on aika iso, mutta mä oon tottunut siihen. Se oli alkukerralla tosi vaikea tottua, kun mulla oli päänäyttönä myös ton kokoinen näyttö joskus aikaisemmin. Mutta on kyllä ollut tosi hyvä, ja näin. Sitten mulla on tää Apex Pro TKL. SteelSeries Apex Pro TKL. On ollut hyvä näppäin, se on vähän likainen. Mä oon putsannut välillä sitä, mutta tää on niinku tyyli Fortti-mukuloitte paras näppäin, missä tuossa on nopeimmat kytkimet, mitä löytyy. Ja näin pois päin. Oon sitten vähän vaihtanut tämmöset tuning keikapseja. Pöllinyt Visulta muuten noita. Älkää kertoko Visu omistajalle. Ja sit okei, tää kone! Okei, tää on aika noloa, että mä tein Setup-esittelyn video ja mä en laittanut johtoja oikeesti piiloon. No kaikki tälleen. Okei, mä oon koittanut tosta teipata vähän, tossa on aika paljon johtoja, niin. Mut okei, lähdetään katso konetta. Okei, mä ostin tän koneen tyyli maaliskuussa, toukokuussa. Maksoi sen 3 000, ostin ihmisiltä. Näytönohjaimen toimii RTX 3080. Ollut toimiva näytönohjaaja, toi on aika hyvä. Ja sit mulla on vesijäähy. Mulla oli vesijäähynä tuolla oli tommonen ihan samanlainen, mutta se on nytten täällä. Se meni tosiaan, kun mä ostin sen, niin se oli paskana. Okei, tossa se on, niin se oli paskana. Ja se oli se RGB-versio, että se oli kyllä tosi hieno, mutta se oli paskana, kun mä ostin sen kautta tilasin, niin piti ostaa uusi. Ja niin. Emolevystä mulle mitään hajuu, toi joku Prime Series, en mä vittu tiiä. Sitten mulla on 16 GB RAMi, G-skillin, mitenköhän nopeutta ne oli? Ne oli joku 4,4000, eikö mikä se oli, en mä taas on varma. Ja sitten mulla on prossuna toimii i9 12900K. Se on kyllä ollut oikeesti tosi toimiva näytön, ei näytön ole ihan vaan prosessori. 850-wattinen Corsairi, mikä tuo virtalähde. Oliko tää Pantomin koppa? Tää on kyllä ollut hienon näköinen koppa. Jos mä oikein muistan, niin se oli joku Pantom. Mä oon ihan sata varma. Mut on ollut kyllä hyvä. Sitten tossa on meikäläisen hikituuletinen. Sitten kun pelaa Fortnitea tai jotain peliä, niin tuolla jotenkin tuulettaa ja sillä lailla. Kuulokkeen meikällä toimii.
Logitechin G Pro, oliko se Logitech G Pro X? Joku Logitechin G Pro X kuulokkeet, jos mä oikein muistan. Nääkin on ollut tosi hyvä. Hiiri, Logitechin G Pro Superlight Wireless. Tää on ollut kyllä oikeesti mun plemppari-hiiri, ei oo koskaan ollut noin hyvää hiiritä. Tämä on noin kertoa. Mulla on nykyään näytön telineet, eli tää on tosi kätsy. Mulla ei ollut viimeksi, kun mä tein tätä esittelyä, niin mun mielestä on tosi hyvä, kun ei ole mitään jalkoja tossa. Niin, tiedätkö, kun sä voit vetää hiirelläkin, jos se ei töki tonne jalkaan, niin se menee tän alle vaan. Että toi on oikeasti, niinku, jos teillä on näytön telinettä, niin oikeasti hommatkaa näytön telineet. Se on niin paljon, se on paljon smoothimpi setupi ja jotenkin vaan. Se on niinku niin priimasta vaan. Mulla on tommonen kahden näytön teline. Niin mulla on nää kajarit. Satelliitikajarit. Noin Logitechin, oliko se C906 kajarit. On ollut toimivat, ei ollut edes pahan hintasetkaan. Maksoi kuin 300 ja on toiminut hyvin. Kyllä saa huoneen tärisee. Mulla on tuolla sängyllä toi suppari. Mä en ihan varma, onko se tuo 8-tuumainen, eikö mikäkään se oli. Mut se on kyllä oikeesti ollut tosi hyvä. Mut joo, tossa oli pikaisesti meikäläisen setupi nykyään. Jos on uusi kanava, pistäkää kanavaa tilaukseen ja likee videolle, jos haluatte nähdä meikäläisen mopon esittelyvideon. Mä senkin pitäisi tehdä. Okei, ei mulla muuta. Kiitos kaikille videosta ja se on mun puolestaan, moro.